No niin, se olisi hyppytunti ja tervepä taas teille kaikille. Tervepä terve minunkin puolesta. Ja tämän päivän aiheena meillä onkin lyhyen vähän juomia sekasi ja kokkelassahan me niistä tehtyä ultimaattinen hyppyjuoma. Joo, mutta aletaanpa ottamaan niitä juomia sieltä esille. Elikkä hyppytunnilta tuttu Coca-Cola. Kyllä. Ja sitten otetaan pakollinen esukka. Esukka. Ja sitten me oltais otettu pinata kolata, mutta koska sitä ei oo, niin puksi saa ajaa sen homman. Kyllä, siinä näkyvät kolme ainesosaa. Taikka siinä aletaanpa sekoittamaan niitä. Otahan sitä paperia alle, niin ei me... Novelle pulloon, mistä juotiin vissy sallennet silloin aiemmin. Kumpi kautta? Näpä kauan vaikka tästä kakokiista. Sillä kaikki on tässä samaan verran. Vähän kuohu. Katsotaan, on tuo kuohu vähän. Tähän puksia sitten. Puksia sitten. Joko sillä alkaa olla? Esukulle. Niin ja sitten tämän jälkeen on rangaistus siitä sallingista, sitä fissy sallingista. Pysykähän videossa, niin näette senkin. Tsekkat oisin ja tähän kiinni ja sekoitettava. Korkki kiinni. Hyvä on tuoksun minusta. Totta, totta. Joko on se olis? On se. Kai se on. Tehtäänpäs muki täältä. Tosiaan hyvä tuuri kävi, kun saatiin ihan luokka kuvauspaikaksi. Joo, se on tosiaan harvinaista herkkoa. Eikä siinä kaavetaanpa tämä ultimaattinen hyppyjuoma ja testataan, millä se maistuu. Uima, vähän kuohuu. Kuuluu asia. Kuuluu asia. Ei yksi paperi oikein riitä. Ei. Kaavappa nyt. Kaavitaanpa. Eli esukkaa, kokista ja puksia. Kyllä. Keltainen puksi. Hyvän tuoksen minusta on. Vähän reilu puolilla siihen. Olisiko kippis? Kyllä. Ei paha. Ei paha. Kyllähän tätä voisi juoda, mutta aika kalliiksi tulee, jos ostaa aina nuo kolme juomaa. Joo, totta. Muuten hyvä kyllä. Kyllä no, jos tää jotain nyt pitäisi arvostella, niin... Kyllä tämä... Kylmä, jos taas kylmä. Joo, tai ehkä pitäisi olla kylmempi vielä. Musta haalea, viileä. Kyllä tää on 4-5. Joo, samaa 4-5. Kylmänä, niin ehkä 5-5. Näitä vähän tuonne sivuille päin, niin päästään seuraavaan asiaan. Kyllä. Kuten varmaan muistattekin, kuvattiin se Vissy Challenge tässä muutama päivä sitten. Ja oli tosiaan, että häviäjälle tulee rangaistus. Ja se on se rangaistuksen aika nyt. Kyllä. Eli otetaanpa täältä esille. Pirkka, katkarapu, lohi, ateriaa. Kissalle tarkoitettu. Kissalle tarkoitettu, se olisi tämä rangaistus. Joo, mutta eikä siinä päästään toinen hyppypoika syömään. Ei tämä myrkyllistä ainakaan voi olla, että kissalle syötä. Ei. Ja, mielenkiintoisen näköinen. Ei. Kokonaanko tämä menee? Kyllä se menee kokonaan. Bye.
Mä muistuttaa vähän nötköttiä. Tästä sitten otetaan ainakin kunnon lusikalla sitten ensin. Ei tuo kyllä hyvä. Joo. Anna se tästä hyppyjuoma vähän. Hyppyjuoma. No kokonaan kun tää syy. No emme taida kummin kappaka ottaa kokonaan syömään jos. Ihan omaan tunnon mukaan. Vielä yksi musiikallinen kyllä mennyt. Maistuu kyllä vähän kissan oksennukselle. Varmaan henki hasee tämän jälkeen kissan oksennukselle. Joo, hyvä. No joo, otatko se vielä? Hää? Otahan maistiasta. En minä kuule. Se oli sinun rangaistus. Pitäväs poistaa. Syrjimmälle ja... No, mitenpä sanoisit arvioksi tästä? Mistä rangaistuksesta? Rangaistus, se oli kyllä tosi pahan makuinen. Oksennus oli taas lähellä ja... Mutta eikö siinä? Ei kyllä tuo enää koske tuohon kissariin. Joo. Mutta eikö siinä? Sepä taitaa taas tämän päivän asialla tässä. Ja se on moro.